No joo, no. Kaikkea ne keksi. Pitäisikö sitä pelata sillä? Peteen tietokoneella vähän Fortnitea. Se on semmonen juttu, että Pete ei oo kotona. Petellä on peliaresti. Minä taidan pelata vähän Fortnitea. Tänne minä sen piilot. No niin. Tämäkö on se Fortnite? Battle Royale. Tämä taitaa olla. Mä minä muistan. Kyllä minä jotain muistan, kun Pete ja Tale yritti minua opettaa. Mikä on tämä? Tämän näköinen minun ukkeli. Minä en tykkää tästä, mä haluan uuden. Mikä näistä näyttää hyvältä? Aa. Onpas komean näköinen nainen. Minä taidaan ottaa tämän naisen. Pääsee pelata. Tämä on hyvä peli. Se amnesia peli, mitä Pete silloin näytti, se oli aivan surkea. Se oli niinku ihan... Nyt tämä peli alkoi. Minä olen tämmöisessä bussissa. Wow. Onpa hienot maisemat. Onpa hieno. Kyllä minä jotenkin ymmärrän, mitä Pete tykkää pelata. Tuolla on joku saarikin tuolla kaukana. Mitähän tuolla kaukasaarella on? Mitä ihmettä? Onpa muuten oikein. Aha! Nyt mä sitten putosin. Mitäs ihmettä? Älä putoa, nyt laitan ne... Oho! Star Wars alus. Tämä on oikeesti aika hieno peli. Minä tykkään kai Star Warsista, se on... Pete on vähän niinku perinnyt sen minulta, mutta... Tämä on oikeesti hieno peli. On muuten kaunista. Tää kaunis nainen tässä edessä vielä. Hieno näköinen tommonen reppu tossa heiluu. Minä niistä ymmärrän, mutta... Me laskeudutaan johonkin. Tuolla näkyy olevan jonkun näköinen mökki. Siellä on joku ase! Miten mä pääsin tuonne ylös? No niin, nyt päästi! Mikä tämä on? Charge Shotgun. Tämä on joku haulikko. Ihan järkyttävän hieno. No niin. Täältä tullaan, minä tapaan kaikki. Kato se minun reppu tuossa heilu. Onpa täällä hyvä peppu tällä tytöllä. Mitäs tämä nyt tässä seinä? Älä mene sitä seinää päin nyt siinä. Oh! Mitä? Pystykö minä... Nyt tää hakkaa tää puuta. Mitä mä täällä puulla teen? Ei mitään käsitystä. Täällä on joku talo. Asuukohan siellä joku? Käydään katsomassa. Oi, tuolla on joku vihreä pyssy. Taktoinen haulikko. Wow. Täällä on joku arkku. Rikotaan se arkku. Saako siitä jotain hyvää juttua? Joo, kato. Siellä tuli joku bolt action sniper rifle. Tämä on joku tarkkuuskivääri. Voi juka. Wow. Tässä on tämmönen hieno... Oh, kiikaritähtäin. Tämä on ihan järkyttävän hieno. Tämä on... Minä tykkään näistä sotapeleistä. Yksi minun lempipeleistä ikinä on se yksi. Call of Duty. Siellä on joku punainen pyssy. Joku ampui hätävaroitus. Mikä onkaan siellä joku hätä? Minä menen katsomaan. Minä menen auttamaan silloin, kun hätä. Ampu tommosen hätäpistooli. Mikäs siellä? Tässä ideana mun mielestä niinku taistella tai jotain semmoista. Mutta minä haluan kyllä auttaa, jos täällä pystyy auttamaan. Mikä sininen tähän tuli? Oho. Ai siellä on joku... Siellä on joku ukkeli. Äkkiä ammutaan se. Mulla on tämmönen tarkkuuskivääri, mä ammun sut tällä. Mikä tää sininen juttu? Mä en ymmärrä näistä mitään. Kuoliko minä? Taisin kuolla.
Jaa. Hei vitsi, toi oli hauska. Seuraava peli. Heti seuraava. Tuolta se on Ready Up. Sieltä varmaan peli. Next Max. Yes. Pääsin seuraa. Vitsi, tää on hauska. Tää on ihan järkyttävää hauskaa pelata. Ui vitsi, miten mä... Oi. Mulla on tämmönen pistoli nyt. Kuole, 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 kuole. Miksei tuo kuole? Tää ei mulla loppuu nyt tää äkkiä mennä tänne piiloon tänne taakse. Ei mulla on kudit loppunut. Juokse, juokse, juokse. Ah. Se taisi olla joku harjoittelujuttu. Miten nuo hyppii tonne ulos? Pystyykö sinne hypätä jostain? Oi, kato, minä hyppäsi! Nyt syöksytään alaspäin ja nopeasti. Nyt ei odotella. Nyt ei jäädä vitkastelemaan. Tää matsi on meidän matsi. Tämä ottelu on meidän ottelu. Mikä vitsi tulohu iso. Mikä tulohu jäätävän kokoinen linna. Sinne on pakko mennä. Tänne linnakkeeseen nää mennä. Oi, tulohu ase. Tuolla on ihan varmaan kuin ase. Tuolla on kuin ase, mulla on pakko laskata siihen. Mä oon pakko laskata. Mikä sininen pullo siellä? Tämä on ihan... Mikä tämä pullo on? Mitä ihmettä? Kato, se juo sen pullo. Mitä ihmettä? Ei mitään, se ampuu. Juokse karkuun nyt. Häpi, ota se arkku siitä. Eikä. Älä mitään se hakkaa. No se on lyhyt patsi. Ei kuuteen vaan. Mutta se idea... Se ideana on varmaan niinku päästä nopeasti ulos sitä bussista. Mä rämpytän tätä näppänä nopeasti. No niin nytte. Nyt laskeudutaan ihan suori tää tie. Ei tullu tuo majakka, mä tarvitsen mennä sinne. Oho. Mikä tuo 2000 metriä tuolla kaukana? Ihan justissa mä oon tuolla majakalla. Tuolla on joku nuola tuolla. Tuolla on joku pyörä tuolla keskellä vettä. Onko täällä jotain aarepaikkaa, kun meri on sun paikka? En tiedä. Hei vitsi, tänne on tulossa joku muukin tänne majakalle. Kuka tuo tuolla leijuu tuolla elää ihme sateenkaari? Ja minä sanon kaveri, että tämä on minun majakka. Oi, täällä on arkku taas. Lyö sitä arkkua, lyö se arkku rikki. Oi, sä tuli taas tonne pullo. Oi. Pystyykö tämä? Minä rikoin sen lampu. Ei ollut tarkoitus. Taas tämä juoda tätä pulloja. Mä en mitään tiedä, mitä nää hyödyttää, mutta kai ne jotain hyödyttää. Ui, täällä on ui. Täällä on jäätävä konekivääri. Ui, lisää pulloja. Ui. Pitää olla valppaana, jos se tulee tätä rappusta se toinen ukki. Täällä on valppaana. Ui. Täällä on tämmönen arkku taas. Rikosarkku. Äkkiä rikos. Mitä ihmettä? Mitä nämä on? Crash pad. Mikä tämä on? Wurst assault. Tämä on joku... Tämä ampuu tämmösiä pieniä sarjoja. Minä tämmösiä armeissa ammuin tämmöisellä aseella. On muuten tehokas pyssy. Aivan varmasti. Tuolla tappaa vihollisia kuin vihollisia. Tämä majakka on ihan paras paikka. Mitä tuo X tarkoittaa CRS? Se avaa se arku, mitä tarvitsee tuhota. Mikä? Mulla on reppu täynnä, minä tuon tähän voi ottaa. Ui, sieltä tuli tommonen... Tämä sininen on pakko ottaa, tämä on ihan varmasti ihan... Ui. No en kyllä tiedä, tässä on kiikaritähtä ja tämä on parempi. Tämmönen jäätävä metästyskivääri. Tämmöisellä ammuttu hirviä isän kanssa. Oi voi, nyt mä tipun veteen. Ai pitää matkaa. Edelläpä se eteenpäin tälleen nopeasti. Tämä on ihan järkevä juttu. No nyt ne loppuu. Ui, täällä on joku kaivinkone. Ui, tämä on vähän niinku minulla töissä. Mikä tämä? Hide. Piiloudu.
mitään ihmetä. Minä menin sinne niinku vessanpöntön sisään ja tuli johonkin tänne. En minä tätä olettanut kyllä, mutta selvä juttu. Mutta tämä metähtyskivääri yhtä käteen, että tätä minä osaan käsitellä. Jos joku tulee tätä, niin minä ammu sen. Mä taidan tämä talo ottaa haltu. Ui, siellä on arkku. Miksi tämä menee? Nainen menee nyt sinne. Miksi tämä menee? Onko tämä ohjaa rikki? Mitä ihmettä? Pystyykö tuo kala ampumaan? Ei näyttävästi. Minä mikään englannin mestari, minä ymmärrän englannista niin paljon. Tuolla on joku kartta, missä on joku tuonne viiva. Se näyttää se... Mitäkö sitä viivaa seurat? No Johan on hiljasta, missä kaikki on? Ui, täällä on tämä iso bunkkeri. Vitsi, ei minä seurata viivaa nyt, minä en lähde mikään harha teille. Nyt kuuluu ampumista jostain kyllä. Joku ampuu olla isolla kiväärillä kyllä nyt jossain. Täällä on valppaa. Jaha. Joku ampui minut. Semmosta. No seuraava ottelu. Kyllä sitä ainakin yhden jaksaa vielä. Sitten kyllä... Sitten kyllä pakko mennä vetää jöötiä semmonen ihan vessaa tänne. Mitä täällä nainen tanssi tässä? Minä heitän silleen, että... Ui! Minäkin pystyn tanssia. Tanssitaan yhdessä. Minä en tiedä mitä ollaan painelle, mutta tää on jotain tanssi tässä. Heilu kun käärin. Noniin. Joo, siellä on majakka heti. Rämpättää sitä äkkiä, mä sitä äkkiä. Noniin, nyt äskiä laskeudu sinne. Nainen, menee nyt nopeesti. Menee nyt sinne. Laskeudu nyt sinne nopeemmin. Ei tää nyt laskeudu. Minä menen majakalle. Se oli äsken niin hyvä, että löytyy tarkkuuskivääriä vaikka mitään kaikkea. Ui, nyt minä pääsen tänne taas. Noniin. Ui, se tuli heti tommonen. No nyt minä en päässyt tuonne ylös, missä tuo valo. Eiku, oi, pääsin hyppäämällä. Nyt. Ui, sieltä löytyi juksplasseja taas. Mä en tee nää juksplasseja. Näitä pystyy heitellä. Ui, älä putoa. Taas tää heittää, en minä tiedä näitä. Nää on samaa sinistä mönjää, mitä tulee sitä pikkupulloista. Sieltä vaan kaikki mukaan nyt mennään. Mikä tämä on? Shield potio. Aa, nyt minä ymmärrän. Nää on jotain kilpiä nää sinistunut. Nyt minä tajuan tätä enemmän. Ai niin, tuolla näkyy tuolla vasemmalla minun. Noniin, minulla on 90 kilpeä. Nyt mä ymmärrän. Oi, on ensiapu pakkaus. Nytte tämä. Tämä kun Pete näkis, tämä on minun varmaan ylpeä hetki. Katso, tämä hyppy on nyt tosta noin. Ui vitsi, mikä hyppy. Ui. Televisio. Oho, minä ammusin televisio. Ahahai. Mikä rahtilaiva siellä kuuluu? Mikä, minun pitää mennä äkkiä ulos, missä rahtilaiva? Tää ihme, että missään rahtilaiva kuulu. Aa, se ranta, yö. Minähän tapaan tuo hai. Minulta loppu luodit. Pitäis mä heitä graafisia hai. Oho! No sehän hyppäs. Ammutaan tällä haulilla. Ui, se hyppäs tää taas. No, sinä päihtit minut hai tällä kertaa, mutta ensi kerralla sinä et minua päihit. No, sitä on parempaa paeta. Minä uskoisin näin, että se ei ole mikään hyvä juttu. No niin, näitä heitellään ja paetaan äkkiä. Siitä niin. Hienosti hyppy. Ui, mitä hyppyjä. No, nainen, mene nyt sinne ylös. Mene nyt nainen sinne ylös. Mitä minä häviän tämän pelin, jos sen menen. No, nyt me sitten varmaan kuollaan. Olet myrskyssä, juokse. No mitä peli luulet, mitä yrittänyt tässä koko ajan tehdä? Juosta minä yritän, mutta en minä kerkiä. Tässäkö tämä nyt sitten oli? Aika surkea loppu, jos tämä tähän loppu. Minä käyn kokeilemaan, mikä tämä on tässä.
Oho! Mitä ihmettä, se lensi ilmaa tuosta. Ei, minä selvisin. Yes, minä selvisin, yes. Mennään tänne katolle vaikka. Mennään tuo ensiapupakkas tuosta. Mistä se näppärissä vedetään? Onko se tuo ampumisnäppä? Oh. No sehän vetää sitä siinä. Nyt kuuluu ampumista jossain. Nyt ollaan valppaana. Nyt ollaan valppaana, tulko tänne lähelle vaan, kyllä minä ammun teille. Ykkösen reuna lähti taas liikkeelle. Uskosin näin. Tuo myrskyn silmä tai tällä se reuna, mikä siellä liikkuu, niin minä menin sen tuolta. Nyt kuuluu jotain rokkimusaa jossain. Mitä ihmettä? Miksi kuuluu rokkimusaa? Mitä nämä uhat täällä on? Miksi ne on kyllä kyykysä? Miksi niillä on tuommoiset hatut päässä? Ei vitsi, nyt tulee kuolema minulle. Oi vitsi. Ottakaa tuosta haulikosta. Ei, nyt tuli tuskaa varmaan. Nyt lähti henki. Nyt se jotain sillä... Nyt sillä jotain tuli jotain seiniä. Nyt minä kuolin. Oh, eiköhän se ollut siinä tältä päivältä. Mukava peli, todella mukava peli. Noni, eiköhän aleta läppäri takaisin sinne kaappiin. Sitten jatketaan päivää.